tallenteen pariin. Mutta hei, oikein lämpimästi ja tasapuolisesti tervetuloa joka ikiselle, ketkä siellä olette linjoilla ja ketkä katsotte tätä tallennetta. Mä oon Pajusen Riikka ja oon tehnyt tätä mun unelmatyötä nyt parikymmentä vuotta, oikeastaan 14 vuotta yrittäjänä. Ja mä oon niin innoissani, että mä pääsen jakamaan teille tämän maailman tärkeimmän aiheen tiimoilta nyt juttuja. Ja te olette lähettäneet mulle niin mahtavia ennakkokysymyksiä tähän, kun mä kysyin teiltä ilmoittautumisen yhteydessä, että kun mä luin niitä täällä, niin mä olin ihan silleen, että mä haluan vastata näihin jokaiseen, että mitä mä nyt teen, että en mä millään ehdi tunnissa. Mä niin haluaisin antaa niin kuin kaikki mun palvelut ilmaiseksi kaikille, että kaikki pääsis oikeasti niin kuin eteenpäin kunnolla, mutta mä tiedän, että mun asunto ja ruoatkin pitää jollain ostaa ja silleen, niin käydään läpi tässä tunnissa niin paljon kuin pystytään vastauksia teidän kysymyksiin ja tämmöinen 5 askeleen juttu, minkä mä oon teille tähän miettinyt. Että mitkä jotenkin kokoaa ne kaikista olennaisimmat kysymykset ja saatte mahdollisimman paljon tässä tunnin aikana. Niin mä halusin tehdä tämmöisen ilmaisen valmennuksen nyt, että jokainen pystyisi osallistumaan ja te voitte jakaa tätä tallennetta sitten niin ihan minne haluatte niille ihmisille, jotka tätä tarvii. Ja tämä on tosiaan niin kuin mulla on alkamassa 7 askelta unelmatyöhön kurssi ja mä ajattelin tässä samalla kertoa siitä tuolla loppupuolella. Ja meillä on tässä mukana sen valmennuksen käyneitä, jotka kertoo myös omia kokemuksiaan, niin tästä tulee ihan mieletön yhdessä luominen tästä koko illasta. Ja mä tuun arpomaan tämän aikana yhdelle onnekkaalle sen henkilökohtaisen valmennuksen mun kanssa. Eli pysykää linjoilla, mä en tiedä missä välissä mä sen arvon. Katsotaan jossain sopivassa välissä ja sitten päästään jutuissa eteenpäin. Mutta jos en ole teille tuttu, niin mä oon Pajusen Riikka ja mä oon tosiaan tehnyt onnellisemman ja paremman työelämän eteen töitä 20 vuotta. Mä oon ollut aiemmin henkilöstöasiantuntijana, rekrytoijana, henkilöstöpäällikkönä kansainvälisissä firmoissa ja sitten jossain vaiheessa mä sain työuupumuksen vuonna 2006 itse asiassa. Olin vuoden pois työelämästä ja silloin mä opin oikeasti, että mitä on palautuminen, mitä on stressinhallinta, mitä on omien uskomusten käsittely, muutoksen käsittely ja mitä mä oikeasti haluan tehdä isona. Ja siellä maailman ympäri matkalla mä oivalsin semmoisessa korkealla kukkulalla, semmoisessa ihanassa valmennuskeskuksessa, että mitä mä haluan tehdä. Ja se päivä jotenkin muutti mun elämän suuntaa tosi paljon. Tiedättekö te sen hetken, kun teidän elämässä tapahtuu joku herättävä juttu ja sitten se vaan muuttaa sitä suuntaa. Tämä matka oli mulle sellainen ja sen jälkeen mä menin vielä vähäksi aikaa rekrytoimaan ihmisiä eri toimialoille ja sitten mä tajusin, että itse asiassa aina kun joku hakija soitti, että miksi mä päässyt tähän tehtävään, niin mä olin silleen, että no hei, katsotaan sun CV ja mitä sä oikeasti haluat ja mistä sä innostut ja missä sä oot hyvä ja mitä sä haluat oppia. Ja mulla meni hirveästi aikaa näiden ihmisten coachaamiseen ja jossain vaiheessa mä tajusin, että voisiko tätä tehdä vaan päätyönä. Voisiko tehdä työelämässä vaan sitä, mitä rakastaa tehdä ja saisi siitä palkkaa, että vähänkö siistiä. Ja sitten mä hakeuduin uravalmentajaksi ja sitten lopulta yrittäjäksi, koska mä halusin vielä vapaammin tehdä oman näköistä työelämää. Ja siitä lähtien mä oon tehnyt todellakin oman näköisesti työelämää viimeiset 14 vuotta. Ja teen yrityksissä siis kaikkia johtamisvalmennuksia, tiimivalmennuksia, palautumisesta, vuorovaikutuksesta, asiakaspalvelusta. Eli kaikkea, mikä parantaa ihmisten fiilistä töissä ja sitä onnistumista ja ohjaa ihmisiä oikealle paikalle. Te tiedätte niitä ihmisiä työelämässä, jotka on todellakin väärässä paikassa. Ehkä sä koit itse olevasi ihan väärässä paikassa. Niin mun niin suuri sydämenpalo on, että jokainen voisi olla niin oikeassa paikassa tekemässä oikeita asioita. Niin, että se elämä ei ole semmoista kuormittavaa laahaamista paikasta toiseen, vaan oikeasti iloa ja keveyttä. Ja mulla on ollut kunnia auttaa tuhansia ihmisiä tässä mun uran aikana näissä asioissa ja ohjata lempeästi ja tehokkaasti sitten uuteen suuntaan. Ja aina jotkut haluaa tehdä sen vähän varmemmin ja kevyemmin ja helpommin. Ja sen takia sitten mä oon luonut tällaisia mahdollisuuksia
valmennukseen ja erilaisiin juttuihin, mistä mä kerron sitten tänään vielä lisää. Mä oon kirjoittanut kirjoja, tuossa on pari kirjaa. Toi yksi kirja oli siitä mun matkasta, ja sitten tämä viimeisin on, nämä varmaan oot jossain törmännyt ehkä, toi Oma tehtävää etsimässä, löydä vahvuutesi ja intohimosi. Tämä kirjoitin sillä lailla, että mä tiivistin tähän mun uravalmentajan urallani tietyt asiat, ja just ennen kuin tämä meni painoon, niin kustantaja sanoi, että ota puolet pois siitä. Mä olin ihan paniikissa, mä en valvonnut 2 vuorokauteen, ei kun nukkunut siis, kun mä karsin puolet pois tästä kirjasta. Että tässä on nyt tiivistetysti 27 käytännön työkalua, ja tämän saa kirjastoista ja sieltä sun täältä. Mutta toi mun 7 askelta kurssi niin pohjautuu tähän, mutta se on paljon paljon laajempi. Mutta toi on semmoinen helppo, mihin tutustua. Joo. Jos haluatte tänään muuten somettaa, niin mut löytää Instasta. Voi tägätä sitten, niin mä näen kanssa, jos haluat laittaa jotain. Mutta tänään meidän tavoite on, että sä saisit inspiraatiota, uutta virtaa ja ennen kaikkea selkeitä työkaluja, miten luoda sitä sun näköistä elämää, työelämää, miten sä voit voida paremmin, tehdä sitä myönteistä muutosta, mistä sä oot haaveillut, ja vahvistaa sitä kokonaisvaltaista hyvinvointia jollain pienellä asialla. Ja ennen kaikkea lisää energiaa ja iloa tähän kevääseen. Ja mä ajattelin, että me käytäisiin läpi nämä 5 teemaa tänään. Ja katsotaan, mitä tästä syntyy yhdessä. Mä oon ainakin tosi innoissani ja on niin paljon asioita, mihin mä haluan teidän kysymyksiin vastailla. Ennakkokyselyssä niin tosi moni kysyi, että miten oikeasti nyt tietää se oma suunta, että minne mennä, mistä tietää mitä haluaa, mistä tietää, onko liian vanha. Täällä on ihanasti, kun oli erilaisia kysymyksiä, että olen jo 35, olenko liian vanha vaihtamaan alaa, olen jo 55, onko mahdotonta vaihtaa työpaikkaa. Mulla on ollut valmennettavia, jotka on yli 60 ja on vaihtanut työpaikkaa, ja on niin kuin kaikki on mahdollista. Hirveän usein ne esteet on meidän omassa päässä. Ja totta kai työelämässä on ikäsyrjintää ja kaikkia ilmiöitä, mutta kaikista tärkeintä on se, että on itse niin kuin voimaantunut siitä, että mitkä on ne omat vahvuudet ja mitä oikeasti haluaa tässä kohtaa elämää tehdä. Oli se sun ikä mikä tahansa. Joo, nyt on joillain mikki auki, kuuluu jotain taustahälinää. Mä voisin tuolta laittaa mutelle, joo. Mut hei, tällaisia juttuja. Mä menin jotenkin nyt pimeäksi. Mä laitan itselleni vähän valoa. Noin. Tää on tää vielä pimeä aika. Mut mennäänkö näillä eteenpäin? Mikä on nyt sun ydinkysymys liittyen tähän meidän aiheeseen? Kirjoita ylös nyt, miksi sä oot tässä? Mitä sä eniten pohdit sun päässä sun omaan työelämään liittyen tällä hetkellä? Minkä kysymyksen ratkaiseminen helpottaisi sun elämää eniten? Täällä on niin hyviä kysymyksiä kaikkia, että mistä rohkeutta uramuutokseen? Onko turhaa roikkua työssä, joka ei tunnu täysin omalta? Mistä tunnistaa, antaako se vai ottaako se? Mistä tietää, mikä on itselle oikea suunta? Mistä tietää, että on unelmatyössä? Jos ei vielä 50-vuotiaana tiedä, mitä haluaa isona, niin tietääkö ikinä? Tuohon on pakko heti sanoa, että nythän se vasta oikeasti on se oman sielun tehtävän tai tämmöisen niin kuin oman unelmatyön aika, kun on tässä kohtaa 50-vuotiaana, niin jotenkin elämä on jo näyttänyt arvaamattomuutensa ja me osataan jo keskittyä, en mä ole vielä 50 siis, mutta seuraavaksi pyöreitä on, niin se, että nyt on aikaa oikeasti miettiä itsekkäästi, kuka mä oon tässä kohtaa ja mitä mä haluan. Ja sitten täällä on, että miten erottua muista hakijoista ja mitkä vahvuudet paranee iän myötä. Mulla on muuten yksi blogi, että koskaan ei ole liian myöhäistä tehdä uramuutos. Siinä on pohdittu tätä ikäasiaa ja yli 50-vuotiaiden tätä urajuttua ja kannattaa lukea se, jos kiinnostaa tämä teema. Ja siellä oli tosi moni teistä oli miettinyt, että onko enää järkeä vaihtaa, kun on jo yli 50. Mutta mä juttelin tuossa mun 92-vuotiaan mummon kanssa, että mitä se ajattelee niin kuin 50-vuotiaasta niin kuin ikänä. Se nauroi mulle ihan niin kuin, melkein räkäisesti, että ihan 4-50-vuotiaat on kuule aivan vauvoja vielä, että ottakaa kun tuutte tänne yli 90, niin
että elämä on ihan täyttä vielä täälläkin. Et jotenkin se perspektiivi auttoi itseäni ainakin hahmottaa ja niin kuin hyväksymään tätä, että meistä kaikki vanhenee koko ajan. Mutta se, että miten me voidaan nauttia sitä elämästä jokaisesta päivästä, niin on kai aika iso juttu. Mä katson tuota chattia. Kollegani on 77-vuotias, tekee töitä ja edelleen opettelee uutta ja haluaa kehittyä. Ihan mahtavaa. Mä laitan mutelle noin. Joo. Vaihteeksi tuli YT-neuvottelut eteen. Hirveän moni teistä miettii yrittäjyyttä, eli mä katsoin teidän ennakkokyselyitä, niin siellä on sellaisia teitä, jotka olette turhautunut nykytilanteeseen ja nykytyöhön. Pitäisikö vaihtaa, eikö pitäisi vaihtaa? Haluatte yrittäjäksi tai osa on työttömänä ja haluaa nyt töihin joka tapauksessa. Sitten oli just palaaminen työelämään jonkun tauon jälkeen, tai sitten just vasta valmistuneena, että haluaa heti mennä niin kuin oikealle linjalle, niin kuin, ettei lähde tekemään mitään, vaan että ajautuu tekemään jotain. Ja täällä on, mitä mä osaan, miten valjastan sen niin, että mulla on seuraava askel otettavana. Just omien vahvuuksien tunnistaminen on aivan olennainen, samoin ne omat kiinnostuksen kohteet, eli motivaatio. Mutta hyvä, jos me ollaan nyt tässä vähän lämmitelty aihetta silleen, että sä vähän tiedät, että mitkä on niitä sun ydinkysymyksiä, niin lähdetään katsomaan, mitä tämä tuo tullessaan. Haluatko joku kysyä jotain? Jos haluaa kysyä jotain, mitä vaan missä tahansa välissä, niin heitä vaikka chattiin tai avaa vaan mikki ja kysy, niin varmaan moni muukin haluaa tietää sitten siihen vastauksia. Mä olisin kysynyt semmoista, että miten sä pääset eteenpäin, kun tulee yhtenäkin päivänä 3 ei-kiitosta, niin ei ole kiva. Joo, no ei ole kiva. Hei, kukaan meistä ei halua tuntea olonsa torjutuksi ja hylätyksi. Ja työnhaussa se on vähän silleen, että rapaa roiskuu ja sitten tavallaan semmoinen asenne, että jos ei kysy tai hae töitä, niin se vastaus on aina ei. Mutta jos kysyy, se voi olla myös kyllä. Eli siinä ei ole tavallaan mitään menetettävää verrattuna lähtötilanteeseen. Toi ajatus on mua itseäni auttanut. Ja sitten se, että ajattelee silleen, että hei, että rapaa roiskuu ja sitten sä vaan niinku pyyhkäiset ne enimmät mudat tai kurat, vähän niin kuin ajasit jollain motocrossilla jossain motocross-radalla, niin rapa roiskuu, mutta sä vaan jatkat eteenpäin. Ja ne ei tajunnut omaa parastaan tai just oma persona ei ollut sit, tai osaaminen ei ollut just sinne sopiva, mutta sitten tulee jotain muuta parempaa. Eli se on paljon sitä mielen johtamista, että me osataan mennä niistä pettymyksistä eteenpäin. Ja nämä on taitoja, joita me kaikki joudutaan ja saadaan harjoitella koko loppuelämä. Ei se ole kivaa, jos sanotaan ei jotain, mitä itse oikeasti haluaa. Mutta tärkeä kysymys toi ja pureudutaan siihen tuossa mun kurssin 7. askeleessa, mikä on sitten toiminta eli työnhaku. Siinä mennään, miten oikeasti erottua työnhaussa, kun on tehty ne aiemmat askeleet ensin. Eli yleensä ihmiset aloittaa tämän koko muutoksen aivan väärästä kohtaa, että ne lähtee niin kuin hakemaan uutta työtä. Ja sitten ne huomaa, että ei hitsi, tämä CVkin pitäisi päivittää. Ja sitten kun joku uravalmentaja sanoo, että no laita siihen CV:seen sun niin kuin se visio ja mitä sä oikeasti haluat. Ja no en mä edes tiedä, mitä mä oikeastaan edes haluan. Ja sitten lähdetään vasta siihen itsetuntemukseen viimeisenä, siihen vaikeimpaan. Mutta mun uravalmennukset lähtee aina siitä, että mennään niin kuin oikeasti järkevässä järjestyksessä ne asiat niin, että kun tulee se 7-askel, niin se on paljon helpompi sitä työnhakua tehdä, kun sä tiedät, mitä sä oot tekemässä, mitä sä oot hakemassa, mihin sä sovit, mitä sä haluat ja miten sä muotoilet sitten ne viestit niille työnantajille. Mutta joka askeleeseen on apua tarjolla. Joo. Mutta nyt ensimmäinen askel meillä tässä tänään on toi opi menneestä ja hyväksy nykytilanne. Eli jotta me voitaisiin mennä eteenpäin, niin meidän täytyy katsoa, missä me ollaan nyt. Ja kun kaikki meidän elämä opettaa tosi paljon ja se tuo meille kaikenlaisia yllätyksiä, luoja tietää, mitä kaikki yllätyksiä sun elämässä on ollut, haluttuja ja ei haluttuja. Mun elämässä on ainakin ollut. Mä muuten lupasin kaikille, jotka olette uutiskirjan listalla, itse asiassa te kaikki olette, niin lupasin kertoa, miksi mä oon ollut hiljaisella tämän syksyn. Ja viikonloppuna saatte kuulla enemmän, minkälaisen muutosprosessin mä oon käynyt läpi. Ei mennä siihen nyt sen syvemmin, koska siihen menisi koko loppuilta, mutta mä tiivistän sen seuraavaan uutiskirjeeseen. Mutta elämä todella tuo erilaisia muutoksia ja
miten me niistä mennään läpi, mitä mä oon oppinut niistä, mitä mä oon kasvanut, mitä mä oon oivaltanut, mitä mä en ainakaan enää käyttäydy tai tee tai mitä mä en ota mun elämään, että mille asioille mä sanon niin kuin ei. Joku oli teistä kysynytkin, että miten oppia vetämään rajaa. Ja tuossa meidän 7 askeleen, tokassa askeleessa, joka on oma voima ja hyvinvointi, niin siinä me mietitään niitä rajoja aika paljonkin. Mutta missä sä oot nyt? Millainen elämäntilanne sulla on, hyvinvoinnin tilanne? Jos ajatellaan vaikka 1–10, 1 on ihan burnoutissa ja 10 on niin kuin, että jes, tosi hyvässä voimissa, niin missä sä meet tällä hetkellä? Mikä on sun ihmissuhteiden tilanne, terveyden, talouden, työelämän? Ja mitä ajatuksia ja tunteita tämä herättää sussa, tämä sun nykytilanne? Lähdetään tästä liikkeelle. Ihanaa, kun te osallistutte. Laittakaa ihmeessä tosiaan aina vastauksia noihin mun kysymyksiin. On tosi kiva nähdä, miten siellä menee. Hyvinvoinnin tilanne. Täällä tulee erilaisia arvosanoja. Jos annat itsellesi jonkun tietyn arvosanan vaikka hyvinvoinnissa, niin mieti, mitä se vaatisi, että sä pääsisit siitä vähän niin kuin kohti 9 ja 10, parempaa tilannetta. Ja huomaa se, että jos sulla on vaikka 6, niin siellä on tosi paljon hyvää, jos sä oot saanut sinne jonkun numeron, että se ei ole 0 tai 1, niin mikä tekee sulle sitä hyvinvointia, että se on siellä 6 tai 7 tai 5, siellä on jo paljon hyvinvointia 5:ssäkin. Niin tätä on aina hyvä vähän niin kuin miettiä, että mitä hyviä asioita voin jatkaa. Mutta mä jätän tämän sulle semmoiseksi vaikka tän illan loppuillan pohdinnaksi, että mieti oikeasti se sun tilanne, että missä sä oot nyt ja kirjoita vaikka muutama ajatus siitä ylös itsellesi. Koska tästä lähtötilanteesta me lähdetään nyt katsomaan sit suuntaa eteenpäin. Ja se muutos, niin se suunta on aina jonnekin. Me ei koskaan pysytä ihan paikoillamme, että joko me mennään eteenpäin tai sitten me jotenkin koetaan jumittavamme ja olevamme tosi niin kuin jotenkin ahdistuneita ja turhautuneita nykytilanteeseen. Ja kun mun 7 askelta unelmatyöhön kurssille tulee ihmiset, niin ne on ihana nähdä, missä kaikissa tilanteissa ne on, kun ne tulee. Ja sitten palautekyselyssä ja seurantakyselyssä näkee, että missä ne on nyt. Ja mulla on tässä linjoilla mukana nyt muutama, jotka on luvannut kertoa omista kokemuksistaan. Kiitos niin paljon jo etukäteen. Ja mä ajattelen, että otetaan ehkä tänne johonkin sopiviin väleihin niitä. Ja tässä on esimerkiksi, onko sä Riina linjoilla? Riina voi avata. Täällä ollaan. No niin, mä laitoin Riina tämän sun slaidin tähän, eli muutos on täällä. Ja kerro ensin sun lähtötilanne. Mitä ne pohdinnat oli ennen kuin sä päätit lähteä meidän valmennukseen mukaan? Moikka moi kaikille. Kiitos Riikka ja mukava olla täällä. Eli mä oon Riina ja mä oon Oulusta ja en tiedä onko täällä oululaisia matkassa, mutta Oulusta ja alun perin tuolta pohjoisen Ivalon suunnalta sitten on alun perin kotoisin ja mun muutos, mä tuossa mietin kun tätä muutama asia tähän bullet pointtina pistin, niin mistä mun muutos lähti? Sitten mun piti mennä vuoteen 16, että sehän on ollut tosi pitkän ajan, sanotaanko näin, niin ollut mielessä se muutos. Mutta mä en ole tiennyt vielä silloin, että mitä se muutos loppupeleissä on. Mutta oikein se ajattelu lähti jo ehkä sieltä, että kun tämä toinen lapsi syntyi ja sitten mä valmistuin tuolta KTM-tutkinto tuli tehtyä yliopistossa ja muuta. Ja sitten mä olin kuitenkin 14 vuotta ollut tähän mennessä samalla työnantajalla, niin sitten mä mietin jo tuossa 16 vuonna jo sitä, että mikä on mun elämän juttu. Ja sitten kun mä ainakin ajatellut aina näin, että pitää mun työ, mikä mua motivoi, että siinä on merkitystä. Ja se mun työllä on tosiaan merkitys ja se näkyy ympäristössä. Se on itsellä merkityksellistä ja se on muille merkityksellistä. Ja sitten mä mietin, että teekö mä nyt niitä asioita, onko mä tähän mennessä tehnyt niitä asioita, mitä mä haaveilin silloin vähän nuorempana, ehkä 20-vuotiaana, ja onko ne ajatukset muuttunut. Mutta sitten mun muutostarve oikeastaan sit kasvoi vaan tuossa
niin pitkälle, että mun oli pakko tehdä muutos ja alkaa toimimaan. Niin tuli se, että näin ei voi enää jatkuu ja junnata, vaan nyt, nyt jotain. Ja sitten sä löysit tämän kurssin ja teit sen päätöksen, että nyt sä teet tälle asialle jotain. Kyllä mä teen, jos mä sain ton 3. lapsen tuossa vuonna 2022. Mä sanon oikeastaan, että vuonna 2021 se tuli oikein niin voimakkaaksi se muutostarve. Eli mä olin jo semmoisessa, sanotaanko jotenkin otollisessa tilanteessa, kun mä Riikan valmennuksen bongasin. Eli mä liityin tuohon Mothers in Business-verkostoon ja sekin kertoi jo jostakin muutoksesta, että mä haluan verkostoja lisää ja mä haluan vähän vertaistukea ehkä enemmän. Ja Riikka, kun sä olit siellä esittelemässä silloin, että hei tästä, että minkälainen valmennus sulla on ja vakuutit siinä kohtaa, että mä oon pakko lähteä tuohon kelkkaan. Ja nimenomaan, että se oli tällainen ryhmävalmennus. Mä olin otollinen siinä, mä olin miettinyt paljon, että mä haluaisin ehkä ottaa tämmöistä yksilöllistä uravalmennusta ja mä etsinkin sitä tietoa kovasti, että missä sitä olisi tarjolla, onko julkisilla puolella, paljonko se voisi maksaa. Ja sitten mä ajattelin, että tämä tipahti sitten yhtäkkiä mun eteen. Tämä tuli semmoisia, mä olin otollinen sille muutokselle. Ja mä luulen, että jokainen täällä linjoilla on nyt otollinen muutokselle. Muuten te ette olisi täällä, jos te olisitte ihan valmiita jatkamaan tismalleen samaan tyyliin seuraavat 5 vuotta kuin missä sä oot nyt. Eli me ollaan nyt tosi hedelmällisessä tilanteessa, että jotain haluaa muuttaa. Ja toiset enemmän ja toiset vähemmän. Ja ajan säästämiseksi mä haluaisin kuulla, Riina, ihan kaiken. Mutta mennään siihen että millainen se kokemus siitä kurssista oli sulle? Joo, että varmaan ihmiset on erilaisia, niin kuin mä sanoin, että siellä on sitä yksilöpuolta, että haluatko ottaa tämmöisiä kahdenkeskisiä sparrauksia, mutta sitten mä koin, että tämä ryhmä oli ihan mua varten, koska mä tykkäsin siitä, että sitten me tavattiin, meillä oli päivät sovittu ennakkoon, koska me tavataan face to face online, niin se sopii itselle tosi hyvin, kun sieltä saisit kuitenkin sen ryhmän, mitä me pidetään edelleenkin yhteyttä, niin se on tosi kiva. Ja se sopii itselle tosi hyvin ja se oli sopivan mittainen pätkä, kun ajattelee. Ja mä luulen, että sulla on varmaan edelleenkin aika lailla se sama pätkä, mikä sulla on. 3 Eli mä sanon, että siitä ryhmästä itselle oli se, että saat siitä perspektiiviä sen, että sillä on hirveän voima. Se on voimaannuttavaa, kun pystyy keskustelemaan muiden kanssa, miten asiat on, minkälaiset elämäntilanteet ihmisellä on. Sitten mä huomaan, että mä en ole aivan yksin näiden asioiden kanssa, vaan muutkin pähkeilee ihan just samoja asioita, mitä mä oon pähkäillyt. Aivan, siinä on valtava voima, kun voidaan antaa näkökulmia ja tukea toinen toisiamme. Et nytkin tähän ilmoittautui 340 ihmistä tähän webinaariin, valmennukseen, ja tämä tarve on valtava. Ja osahan haluaa tehdä hyvin itsenäisesti tätä matkaa, mutta olla silti osana jotain yhteisöä. Että tässä meidän ryhmässähän ei ole pakko koko ajan olla tutustumassa muihin, vaan se voi tehdä hyvinkin itsenäisesti, vaikka onkin osa ryhmää ja seurailla sitä ryhmää. Mä muistan, Riikka sanoikin sulle, että mä kuuntelin jos mä en ehtinyt kuunnella olla livenä, niin mä pistin napit korviin ja sitten mä kävelin työpaikalle ja sitten kuuntelin uudestaan niitä juttuja, mitä sä olit kertonut. Joo, niin niitä voi tehdä niin joustavasti oman elämän ohella. Ja nyt sitten mä näytän sun luvalla viestin, jonka sä laitoit meidän tähän WhatsApp-ryhmään, joka on jäänyt ihanasti elämään, niin sä laitoit tällaisen viestin siihen, että yhtäkkiä tämän vuoden alussa niin aika isoja muutoksia. Sä löysit itsesi Ruotsista starttailemassa yritystoimintaa. Kyllä, mä oon täällä muuttolaatikoiden keskellä para-aikaa, että tosiaan muutos oli ihan käsiin kosketeltavaa, että sitten tietyllä tavalla kaikki, en mä tiedä onko se universumi vai mihin sitä haluaa uskoa, mutta tietyt palaset loksahti paikoilleen meidän koko perheessä, että sitten se asia tipahteli ja loksahteli paikoilleen, että mä ymmärrän nyt, että miksi tämä muutosprosessi, miksi helposti ihmiset jää tiettyihin paikkoihin ja tiettyihin tilanteisiin, koska muutosprosessihan ei ole yksinkertainen ja helppo. Et siinähän käy kaikki tunteita läpi ja sehän on, kun sanotaan, että se on prosessi, niin se hyvin kuvaa sitä, että siinä on tietynlaisia tunteita ja fiiliksiä luopumistakin. Mutta muutostarve oli mahdoton ja tässä tilanteessa ollaan ja ihan hyvillä mielen. Näin se meillä konkretisoitu.
eikö olisikin mielenkiintoista nähdä kaikki tämän kurssin käyneet, että missä oli silloin ja missä on nyt, mutta vitsi siihen ei vaan Kyllä. aika riitä, mutta ihanaa Riina, Kyllä. että sä jaoit, tosi kiva nähdä sua ja kuulla Samoin. ajatuksia. Hyvin toit noita pointteja esiin ja se on niin kuin aina se, että luotetaan siihen prosessiin, että sä oot selvästi nyt sä, joka kuuntelet tätä, niin oot käynnistänyt jonkun prosessin tähän asiaan liittyen, niin trust the process, että se vie eteenpäin, kun sä otat niitä askeleita. Jokainen askel tuo aina jotain uutta sulle, uusia ihmisiä, uusia työkaluja, vinkkejä, mitkä vie sua eteenpäin. Ja kun kuuntelee sitä omaa sydäntä, niin ei voi päätyä väärään paikkaan. Mutta ennen jokaista heräämistä, niin sanottua tämmöistä oivallusta, niin elämä herättelee meitä ja soi herätyskello. Ja semmoinen vähän niin kuin, että okei, nyt tuli joku tämmöinen, nyt mun täytyisi tajuta tästä jotain, että mun kroppa reistailee tai tulee joku semmoinen, että ei vitsi, näin ei voi jatkua. Tulee erilaisia kriisejä. Ja ehkä se on sitä, että kun sä meet maanantaina aamuna sinne samaan työpaikkaan, jossa sä et yhtään enää viihdy, sulla saattaa olla tämmöinen olo, pitäisikö lähteä töihin vai lavastaa oma kuolema. Tulee näitä pakoajatuksia, että miten ihmeessä mä jaksan raahautua tonne. Mä en tiedä, mutta mä näen tuossa kyllä itseni viime syksynä. Kaikki, jotka on mun lähipiiriä, voi todistaa sen, että miten tahmea mä oon ollut aamuisin. Apua. Mutta siis joo, toi tunne, niin se ei pitäisi olla semmoinen niin kuin jokapäiväinen tunne meidän työelämässä. Luen kiitos, mulla on tää mun työ, jota mä rakastan. Että se kannattelee mua niin paljon. Ja kuitenkin sit, jos se on niin kuin toisen fiilis usein, niin voi olla, että se on urakriisi. Pienempi tai isompi tai joku pieni urajumi. Mutta se, että sä tunnistat sen siitä, että sä pohdit tosi usein, että mitä tehdä tämän työpaikan suhteen. Et ehkä paljon muusta puhu, kun kysellään kuulumisia. Sulla on jotain kehollisia oireita, tai sitten sä koet oman vaikutusvallan tosi pieneksi, ja sä et todellakaan koe, että sun työ olisi sun vahvuuksien ja intohimojen mukaista. Okei, ei niillä termeillä niin väliä, onko se nyt urakriisi vai joku pieni epämukavuus, mutta joka tapauksessa on hyvä muistaa semmoinen ajatus, mikä mua on ainakin voimaannuttanut tosi paljon mun elämän kriiseissä, että ehkäpä mä oonkin aina juuri siellä, missä mun pitääkin, saamassa niitä kokemuksia, joita mä tarvitsen just nyt, jotta mä voin oivaltaa itsestäni jotain, mitä mun tällä hetkellä kuuluu oivaltaa, ja saada sen voiman mennä eteenpäin, oikeasti ottaa niitä askeleita. On se elämän osa-alue mikä tahansa, mikä siellä vaivaa. Ja se on aina hyvä muistaa, että me ei olla tässä lusimassa mitään rangaistusta, vaan meidän ei pitäisi tehdä yhtään mitään, että me saadaan tehdä. Et elämän jokainen päivä on, mä näen sen, että se on lahja, ja en kyllä joka aamu viime syksynä nähnyt sitä näin, mutta kyllä mä niin kuin isossa kuvassa näin aina, että elämä on lahja, ja me voidaan tehdä siitä jotain parempaa omilla teoilla, vaikka ympäristö yrittäisi sanoa jotain muuta. Mutta aina on jotain, mitä voi tehdä. Ja sen kun niinku muistaa, että vitsi, että moni olisi kateellinen, jos ne niinku voisi edes osallistua tämmöiseen webinaariin, tai jos ne niinku voisi miettiä tällaisia ura-asioita, että ei olisi niin suuria muita haasteita. Tai jotenkin, tässä on niin monta näkökulmaa, mistä tulee semmoinen olo, että vitsi, onneksi mä saan tehdä just tätä, mitä me tänään tässä tehdään ja kuunnellaan näitä juttuja. Mutta antaako sun, jos sä oot nyt tällä hetkellä töissä, niin antaako sun työ enemmän energiaa vai viekö se sitä enemmän? Ja oli jonkun teistä kysymyskin, että mistä sen tietää, antaako työ energiaa enemmän kuin se vie? Osaako joku teistä vastata tähän? Mistä sen sitten tietää, antaako työ energiaa vai viekö se sitä? Saa kommentoida chattiin tai äänellä. Mä itse ainakin tunnistin sen siitä, että mä olin vaan niin jotenkin väsynyt silloin, kun mä olin yhdessä työpaikassa, jossa mä uuvuin aikaisemmin 15 vuotta sitten, niin mä jotenkin illalla aina mietin, että miten mä selviän huomisesta työpäivästä. Että se ilta meni siihen latautumiseen, että mä ehdin, tai siis jaksan sen huomisen työpäivän. Että tavallaan jos se sun vapaa-aika työn ulkopuolella on täynnä energiaa, iloa, sä jaksat tehdä juttuja, niin se ehkä silloin antaa se työ sulle energiaa enemmän. Ja se, että millaisia tunnetiloja sä käyt läpi työpäivän ja työviikon aikana, onko ne pääosin positiivisia. Sä voit vaikka, tästä tulee tämmöinen työkalu, että sä voit vaikka listata
sun tunnetilat, mitä tunteita sä koet yhden työpäivän aikana. Ala seuraamaan niitä ja listaa vähän ylös paperille, että mulla on tällaista iloa ja innostusta tai ei väsymystä, turhautumista, ärtymystä. Seuraa niitä tunnetiloja, koska ne kertoo, onko sä oikeassa paikassa. Ja just toi aamufiilis, onko innostunut vai onko pakko mennä töihin. Ja tosi moni teistä miettii tätä, että jäisikö nykytilanteeseen vai ei. Ja just tuosta sen, että niin kuin mikä fiilis on aamulla lähteä töihin. Tuolla tulee hyviä kommentteja. Että tavallaan niin kuin elämä ei voi olla pelkkää työntekoa, vaan se, että pystytkö sä elämään kokonaisvaltaisesti hyvää elämää, omasta mielestä hyvää. Mutta tuossa on 4 kysymystä sulle, ja siis saatte tosiaan tallenteen tästä webinaarista sähköpostiin, niin, mutta mä arvoin sen valmennuksen vaan livenä osallistuvien kesken, niin näitä voi miettiä, että koska aina siinä on jotain tuttua ja hyvää siinä nykytilanteessa. Mitä ne on ne hyvät asiat? Mikä se on se suruprosessi, minkä sä joudut ja saat tehdä, jos sä lähdet siitä nykytilanteesta? Ja taas, mitä kutkuttavaa siellä uudessa odottaa? Mistä luopuminen helpottaa, jos sä lähdet? Mitä sulla ei tule ikävä nykytyössä, jos sä vaihdat työpaikkaa? Niin tällaisia on hyvä miettiä vähän eri näkökulmista. Ja sitten se, että jäädäkö nykyiseen työhön vai lähteäkö uusille urille, niin sä voit ihan täydentää nämä lauseet. Ja me ei nyt sitä tehdä, mutta jos tämä sua kutsuu, niin tee tämä rauhassa omalla ajalla. Et mun nämä niinku jutut on aika tällaisia konkreettisia, että me mietitään eri näkökulmista asioita, ja siinä alkaa itselle hahmottua semmoinen niinku punainen lanka, että okei, nämä on ne asiat, mitkä oikeasti tökkii, ja nämä on ne, mitä mä haluaisin. Mutta se on hyvä muistaa aina, että sun keho kertoo tuntemuksilla, onko siellä rinnassa ahdistusta, onko siellä helpotusta, vapauden tunnetta, niin se keho viestii tosi paljon sitä, että mikä on oikea paikka ja onko tämä hyvä, missä on nyt vai tuliko tuolla parempi fiilis. Mutta muistetaan se, että meillä on kaikilla se vapaus ja kaikki mahdollisuudet luoda sitä omaa unelmatyötä. Visioidaan se, että se voi olla mahdollista, se on mahdollista. Uskotaan, että se voi löytyä, vaikka se ei ole vieläkään löytynyt ja ikää on jo 35 tai 55 tai 75, se voi silti löytyä vielä. Ja se, että me tehdään asioita meidän sydämestä, eikä mietitä vaan järjellä päällä, että no mikä olisi nyt järkevää ja että kaikki nyt sitten hyväksyisi sen ja mitä ikinä ihmeellisiä uskomuksia ihmisillä onkaan. Mitä sitten, jos et sä tiedä yhtään, mitä sä haluaisit, niin ootko sä tottunut ajattelemaan ensisijaisesti muita ja heidän tarpeita? Pistätkö sä itseä etusijalle terveesti? Salliko sä itsellesi hyvää ylipäätään elämässä, sun viikossa, tässä päivässä? Koetko sä ansaitsevas kaiken hyvän, mitä maailmassa on? Koetko sä, että elämän ohjat ylipäätään on sun omissa käsissä? Siis sillä tavalla, että voit vaikuttaa omaan elämään. Ei tietenkään me voida kukaan kaikkeen vaikuttaa. Ja tunnistatko sä omia tarpeita, että mitä sä kaipaat? Kaipaatko sä muiden auttamista? Kaipaatko sä vaihtelua? Kaipaatko sä tehokasta tekemistä, muiden hyvinvoinnin edistämistä, merkityksellisyyttä? Mitä sä tarvitset sun työelämässä ja elämässä? Ja mietitkö sä sun tarpeita ylipäätään ja miten sä täytät ne? Tämä on semmoinen, että kun ihminen jossain vaiheessa yleensä uupumuksen kautta alkaa löytämään sitä, että kuka mä nyt oon tämän kaiken alla ja mitä mä tarvin, mille mä sanon ei ja miten mä vedän rajaa, niin sitten nämä asiat alkaa niinku muuttumaan oikeasti. Ja me aletaan tunnistaa noita sisäisiä kriitikkoja, mitkä yrittää sanoa meille, että ei tämä onnistu, älä yritä. Siis oot sä nyt aivan hullu, että sä 50-vuotiaana vielä alat miettiä, älä nyt hössö. Meillä voi olla ihan järjettömiä sellaisia niin kuin kriitikon ääniä päässä kaikista eri asioista, ja ne on tullut meihin jo kauan sitten, ne siemenet näistä ajatuksista, ja se ei ole sun syy, että sulla on sellaisia ajatuksia. Meillä on jokaisella näitä. Ja tämän sisäisen kriitikon lempisana on pitäisi. Kyllä sun pitäisi olla tyytyväinen siihen, mitä sulla on. Mitä sä nyt haikailet jotain uutta. Kyllä sun pitäisi nyt jo vaihtaa työtä, kun sä oot noin uupunut. Ja pitäisi aloittaa se työnhaku ja ahdistaa. Ja pitäisi. Aina kun me sanotaan pitäisi, niin se jotenkin heikentää meidän voimaa ja
me ahdistutaan vähän lisää. Mutta sä voit keskustella sen sun oman sisäisen kriitikon kanssa, voit antaa sille vaikka nimen, että hei, ruoskija Riikka, lopeta. Mä kuulen, mitä sä sanot, mutta mä en nyt osta totuutena sun mielipidettäsi. Et mulla on ihan oma, mä oon tää aito minä, aito Riikka, ajattelee pikkasen eri tavalla kuin tää ruoskija-tyyppi, joka yrittää vaan piiskata aina kovempia suorituksia. Mutta se meidän kaikkien semmoinen, että me välillä suoritetaan vähän liikaa kaikkea elämässä, niin se on ollut meidän selviytymiskeino. Sitä on tarvittu, se on pelastanut meidät ehkä joskus kauan sitten, mutta me voidaan nyt päästää siitä irti ja alkaa luomaan jotain aivan uutta identiteettiä, aivan uutta minää, uutta normaalia. Tämä on mielenkiintoista tämä sisäinen henkinen kasvu ja mitä se tarkoittaa työelämän näkökulmasta. Me voidaan tunnistaa niitä omia haitallisia uskomuksia. En mä nyt mitään tarvitse. Sitten kun tämä ja tuo on tehty, niin sitten mä voin rentoutua. Tai ensi viikolla helpottaa. Tai no, viimeistään ensi kuussa. Jos mä en tätä hoida täällä töissä, niin ei kyllä kukaan muukaan. Ei tarvitse auttaa. Mä pärjään kyllä. Eli näitä on vaikka kuinka paljon meillä. Mutta kun sä tunnistat jonkun haitallisen uskomuksen, mikä itse asiassa estää sua menemästä eteenpäin, niin kysy itseltäsi, onko se totta? Onko sä aivan varma, että se on totta? Millainen olo sulle tulee ajatellessasi tätä ajatusta? Kuka sä olisit ilman tätä ajatusta tai uskomusta? No mitä sellainen ihminen tekisi, jolla ei olisi tätä uskomusta? Eli tällä tavalla voi niin kuin itseään valmentaa, ja näitä kaikkia me siis käydään meidän 7 askelta unelmatyöhön kurssilla läpi. Itse asiassa nämä tulee ykkösaskeleessa, joka on muutos. Muutoksen käsittely, muutoksen kohtaaminen, omien pelkojen tunnistaminen ja niiden käsitteleminen. Koska jokaisella meistä on pelkoja uuden edessä, se on täysin normaalia. Mutta sitten me voidaan niitä muuttaa erilaisiksi vahvistaviksi uskomuksiksi. Tässä on yhdeltä kurssilta uusia uskomuksia, joita sitten aletaan vahvistamaan ja aletaan toimimaan niin kuin sellainen ihminen toimisi, jolla on tällainen vahvistava uskomus. Mutta sulle taas niin kuin pohdittavaksi, että mihin asiaan sun työelämässä sä haluaisit lisää rohkeutta? Mitä tekisit, jos et pelkäisi mitään? Saa heittää chatti, jos tuli heti joku mieleen. Tämän mä tekisin. Täällä on kommentti. Hakeutuisin vaativiin töihin, joita en nyt edes uskalla hakea. Joo, monet teistä kaipaa mielenkiintoisempaa haastetta, vaativampia töitä. Osa teistä kaipaa helpompia töitä. Ja antakaa se lupa itsellenne, anna se lupa itsellesi, että jos sulla on nyt semmoinen elämäntilanne, että sä kaipaat vaativampia, niin uskalla mennä sitä kohti. Jos sä taas kaipaat helpotusta, niin se ei ole yhtään se huonompi. Todellakaan, että elämäntilanteet vaihtelee. Meillä on elämässä erilaisia vaiheita, ja ne vaiheet vaatii eri asioita meidän työelämältä. Tosi moni teistä sanoo, että jos en pelkäisi mitään, ryhtyisin yrittäjäksi. Meillä on muuten kurssilla tulossa sit yrittäjyyslive erikseen, missä puhutaan yrittäjyydestä ja niistä askeleista kohti sitä. Mut mennään eteenpäin, eli mitä se unelmatyö on, niin se voi olla mikä tahansa työ. Se on jotain sellaista tekemistä, missä arvot toteutuu, sun vahvuudet on käytössä, sulla on intohimo siellä sisällä ja se on niin kuin se liekki sun sisällä ja sä niin kuin annat sille tilaa ja se sytyttää muutkin hyvään roihuun ja sä autat sun osaamisella ehkä muita ihmisiä. Sä koet sen itse merkitykselliseksi. Tämä on vaan mun määritelmä. Sulla voi olla ihan oma määritelmä siitä, että mikä on unelmatyö. Ja mä jätän sulle kotipohdinnaksi tämän, että mitä ajatuksia tämä käsite sussa herättää. Epäileksä, sä, että sellaista ei ole olemassakaan? Tai ei ainakaan sulle? Kyllä se on meille kaikille. Meillä on kaikilla niin uniikit vahvuudet ja lahjat, että joka ikiselle meistä löytyy se oma juttu, tai montakin.
Mutta jos et sä ole vielä löytänyt sitä unelmatyötä, niin voi olla, että sä et edes usko löytäväsi sitä, tai sä et ole ollut valmis sille, tai sä et usko ansaitsevasi sitä, tai sä et ole tarpeeksi visioinut ja oikeasti ottanut niitä askeleita, tai ollut sitä rohkeutta tarpeeksi. Tai sitten siellä sun arjessa ei ole ollut tarpeeksi niitä pieniä tekoja, jotka vie sitä kohti. Tai sitten sä et ole edes alkanut vielä kunnolla etsimään sitä. Joku syy siellä on, koska se on tämmöinen divine timing, että kaikille on oikea ajoitus, niin mä luulen, että se on ihan oikein, että sä oot just nyt tässä. Niin kuin Byron Katie tuolla aiemmin sanoi, että ollaan just oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Niin mä ainakin uskon. En mä tiedä, olisiko elämässä mitään mieltä, jos uskoisit, että olisi koko ajan väärässä paikassa tekemään vääriä asioita. Totta kai se tunne on meillä kaikilla joskus, mutta se, että oikeasti niin tämä voi olla vähän jotenkin eri lailla suunniteltu. Mutta 6 virheellistä myyttiä unelmatyöstä. No, siinä sä näet ne, mitä yleensä ajatellaan, että sitä on tosi vaikea saada ja se ei liity todellisuuteen ja realiteetteihin ja se on vain joillekin ja siinä ei tarvitse paljonkaan ponnistella. No, mä ainakin ponnistellut mun unelmatyössä, varsinkin kirjanpitopäivinä ihan sikana ponnistelen. Mä ponnistelen niin paljon, että mä uuvun jo ennen kuin mä aloitan sen homman edes. Eli joka työssä on ne huonot puolet, jotka ei ole omien vahvuuksien mukaisia. Mutta tämmöinen ikigai-käsite käydään myös mun kurssilla tarkemmin läpi, mutta se on se, että niin kun, mitä sä rakastat tehdä. Sieltä se löytyy se sun juttu, mistä sä oikeasti tykkäät, mikä sua innostaa ja missä sä oot luontaisesti hyvä tai mitä sä haluat oppia. Ja sitten mitä maailma tarvitsee, kuka tarvitsee sun osaamista. Ja sitten se, että mistä sulle siitä maksetaan, että miten sä voit elättää itsesi tekemällä sitä, mitä sä rakastat ja missä sä oot hyvä. Niin siihenhän se kiteytyy. Mutta tämä on ihan näin iso asia, valtavan iso asia. Ja tämä tulee tässä nyt vähän nopeasti, mutta me pureudutaan tähän sitten tarkemmin kaikissa valmennuksissa. Mutta jos sä löydät tai kun sä löydät sun unelmatyön, niin se oikeasti vaikuttaa tosi monen asiaan meidän elämässä. Meidän stressit pienenee, me nukutaan paremmin, me jopa eletään tutkimusten mukaan pidempään, pysytään terveenä, me ollaan luovempia, me ollaan sitkeämpiä, me voidaan jopa saada parempia ihmissuhteita. Eli tämä vaikuttaa niin moneen asiaan, niin me ollaan 1/3 meidän elämästä jollain tavalla töissä tai miettimässä töitä, niin ei ole ihan pikkujuttu. Mun kirjasta löytyy tämmöinen unelmatyökartta, eli tämmöinen mindmappi, että sä voit alkaa miettimään, että jos sä saisit päättää ihan kaiken, niin mitä siinä sun työssä olisi? Miten sä pukeutuisit? Paljon sä saisit palkkaa? Millaiset työajat? Kaikki arvot siinä, missä se olisi? Olisiko se etänä? Millaisten ihmisten kanssa? Olisiko se yksin? Kaikki nämä asiat. Mutta jotta sä voit oikeasti päätyä sun unelmatyöhön, niin kaikki lähtee siitä, että sä arvostat itseäsi ja oikeasti pidät huolta omasta hyvinvoinnista. Meitä on täällä maailmassa joku 8 miljardia suunnilleen, vähän alle. Ja niin kukaan ei ole kuin sinä. Ei ole yhtään sellaista ihmistä täällä maailmassa, joka olisi samanlainen kuin sinä. Ja se on just se sun supervoima. Sulla on ne uniikit sun unelmat, sun pelot, sun vahvuudet, sun osaamiset, sun lahjat, joiden kanssa sä oot tietyllä lailla syntynyt tähän maailmaan. Ja maailma tavallaan odottaa, että sä käytät niitä, koska sun lahjoista on hyötyä, iloa, apua joillekin muille. Ja tämän kun tajuaa, että itse asiassa tämä onkin epäitsekkäin teko, mitä mä voin tehdä, on mennä kohti mun unelmatyötä, koska silloin mun luontaiset lahjat on muiden käytössä, niin kuin ne on tarkoitettu, ja se kannattelee mua, se ei uuvuta mua, ja se tuo mulle myös sen rahan, mitä mä tarvitsen selviytyäkseni täällä elämästä, perusasiat ja muut. Ja se voi tuoda jopa isompaa menestystä, kun oikeasti tekee sydämen palosta käsin. Ja muistetaan, että me voidaan joka hetki voida hyvin, tai ainakin paremmin. Ehkä joka hetki ei voi kukaan voida hyvin. Mutta se, että me nähdään itsemme hyvinvoivana ja me uskotaan, että se on mahdollista ja me tehdään asioita sen eteen joka päivä. Pieniä tekoja. Mitä pieniä tekoja sä oot tänään tehnyt sen eteen, että sä voit voida hyvin? Meidän tuossa kakkosaskeleessa, joka on oma voima, meidän kurssilla, niin me käydään läpi kokonaisvaltaista hyvinvointia. Näitä osa-alueita,
miten meillä menee nyt näiden kannalta ja mitä me voitaisiin tehdä. Ja jotenkin ne meidän elämän kriisit heittää meitä oikeisiin suuntiin. Et silloin kun mä sairastuin itse punkinpuremasta borrelioosia vuonna 2019, eli aika vähän aikaa sitten, 5 vuotta sitten, niin mun elämän tehtävä, mun sielun paikka, mun ihana kotipaikka Matilde Dahl tuolla meren ja järvien äärellä, niin löytyi mulle sen ansiosta, että mä sairastuin. Ja taas tämä mun unelmatyö, jota mä teen nyt, löytyi mulle sen mun aiemman uupumuksen takia. Eli jotenkin se keho aina viestii siitä, että mikä suunta, että se niin kuin ohjaa oikeaan suuntaan, kun me kuunnellaan sitä kriisiä, että mitä tämä kriisi haluaa mulle kertoa. Ja itsensä arvostamiseen liittyy hirmu vahvasti ne omat rajat, että me oikeasti tunnistetaan ne, me asetetaan ne, me kommunikoidaan ne ja me itse kunnioitetaan niitä. Jos sulla on nyt vaikka työpaikalla tosi rankka tilanne, että siellä on oikeasti huono ilmapiiri tai sä et meinaa jaksaa siellä, niin mieti sun ympärillä semmoinen läpinäkyvä, vaikka semmoinen kupla, oman hyvinvoinnin kupla, että sä et vaan päästä siitä läpi mitään niin sanotusti paskaa, vaan siitä pääsee vaan hyvä läpi. Ja sä oot niin kuin suojannut itsesi hyvällä tavalla, energeettisesti. Sillä tavalla niin kuin moni kuvailee mulle ja kuvaili ennakkokyselyssäkin, että tuntuu, että on sellainen imuri, että imee kaiken huonon energian muista, että se niin kuin tarttuu. Niin silloin ne omat rajat ei ole tarpeeksi vahvat. Ja me kaikki harjoitellaan tätä loppuelämämme eri tilanteissa, että jonkun ihmisten kanssa on helppo vetää omia rajoja ja toisten kanssa ei. Sä voit miettiä, että missä tilanteissa sulla on vaikeaa vetää rajaa ja missä tilanteissa taas se on helppoa. Niin meillä on kaikki keinot käytössä siihen, että me voidaan oikeasti suojata itseämme ja hyvällä tavalla rakentamatta kuitenkaan ihan tosi rankkoja suojamuureja, ettei se hyväkään pääse läpi. Mutta hyvä on tulossa meitä kaikkia kohti. Nyt me ollaan tulossa myös niin kuin kohti kevättä ja valo lisääntyy ja kaikkea. Et nyt meidän täytyy vaan niin kuin avata niitä meidän omia kanavia, ihan suojamuureja, että me voidaan ottaa se hyvä vastaan myös siellä työelämässä. Ja loppuun tämän askeleen loppuun tämmöinen harjoitus, että mitä itseään arvostava ihminen tekisi juuri nyt. Sä voit miettiä että laittaa tämän kysymyksen vaikka johonkin, että okei, että no, lähtisikö se vaikka ulos käveleen tai venyttelisikö se vai soittaisiko se ystävälle vai laittaisiko se noi tiskit vai mitä itseään arvostava ihminen, haluaisinko mä olla semmoinen, mitä jos mä olisinkin enemmän sellainen. Koska tämä kaikki hyvinvointi ja se itsemme arvostaminen tuo sen tärkeän kivijalan sille uramuutokselle, sille, että me voidaan oikeasti mennä niin kuin tonne työnhakumarkkinoille ja voidaan miettiä sitä omaa unelmatyötä ja lähteä tunnistamaan meidän vahvuuksia. Eli omien vahvuuksien tunnistaminen on aivan kriittisen tärkeää. Mun mielestä vahvuus on taito, johon liittyy intohimo, eli joku halu käyttää sitä taitoa. Ihana kuulla siellä chatissa, että juuri nyt arvostan itseäni polkemalla tässä samalla kuntopyörää. Aivan loistavaa. Jos te olette seuraillut mun Instastoria viime aikoina, niin mä aina yhden tietyn miehen storia jaan, koska ne on niin hyviä liittyen just tuohon niin kuin kuntoiluun ja liikkumiseen, että miten se aina niin kuin parantaa tyyli kaikki meidän olotilat, kun me vaan lähdetään. Tämmöinen kuin James Di Nicolantonio. Tavallaan se, että se on uskomaton se muutos, mitä me voidaan tehdä omalle hyvinvoinnille, kun me tehdään vaan systemaattisesti jotain asioita joka päivä. Niin me ollaan ihan eri paikassa puolen vuoden päästä. Ja sama se on tässä uramuutoksessa ja unelmatyössä, kun sä otat niitä konkreettisia askeleita ja hankit sitä tukea itsellesi, niin sä oot ihan eri paikassa puolen vuoden päästä. Ehkä jo nopeamminkin. Ja tähän vahvuuksiin liittyy nyt tämä vahvuuskartta, eli mun kirjastakin löytyy, ja käydään tätä kurssilla läpi todellakin tätä omaa vahvuuskarttaa ja myöskin omaa intohimokarttaa, että lähdetään tekemään sitä, että mitkä kaikki asiat mua kiinnostaa ja innostaa, millaisia ongelmia mä haluan ratkaista ja miten mä haluan auttaa, ketä mä haluan auttaa mun työssä. Eli jos sä kysyt itseltäsi, että mikä musta tulisi isona, se voi olla vaikea. Mutta jos sä mietit, että millaisia ongelmia mä haluaisin ratkaista sen ajan, kun mä oon työelämässä, ketä mä haluan auttaa, miksi ja mitä osaamista mulla ehkä on jo siihen. Koska mä uskon, että koko aiempi elämä on jollain lailla valmistellut sua
tähän hetkeen ja siihen, että sä voit antaa sun osaamista muiden käyttöön. Mutta se, että mitä se tarkalleen on, me kaikki tarvitaan siihen apua ja tukea. Tosi harva pystyy tällaisia asioita, mistä me tänään puhutaan, niin selvittelemään ihan yksin omassa päässään. Ja mä uskon, että moni teistäkin on jo aika paljon miettinyt näitä itsekseen, mutta ei ole silti niin kuin saanut sitä isoa muutosta tehtyä. Eikä sen tarvitse aina se muutoksen olla valtavan iso heti. Se voi olla niitä pieniä askeleita, ja usein onkin. Mutta tosi olennainen asia tässä on tämä tukijoukot. Et me varmistetaan ne omat tukijoukot. Kun me lähdetään tekemään tällaista muutosta, niin meillä täytyy olla siellä omat coachit, mentorit, oma sparrausryhmä, vertaisryhmä, samanhenkisiä ihmisiä, jotka on tekemässä samaa asiaa, koska ne pystyy auttamaan hyvin toisiaan. Ja opetellaan sitä, että miten otetaan tukea ja apua vastaan. Itse asiassa just tänään julkaistiin kollega-lehdessä mun kolumni tästä Learn to Receive-teemasta, eli siitä, että miten me osataan sit oikeasti alkaa niinku luottaa siihen, että meitä halutaan auttaa ja heittäytyä muiden kannateltavaksi, koska ehkä säkin oot tottunut kannattelemaan niin paljon sun elämässä muita, ja sä oot monesti ehkä miettinyt, että kuka sua kannattelee oikeasti, kuka on se sun tukipilari. Toivon, että jokaisella meistä olisi niitä, useampikin. Mutta usein se este on se, että me ei osata ottaa vastaan sitä tukea, vaikka sitä olisikin tarjolla. Niin tässä me voidaan kaikki harjoitella tätä, miten me avaudutaan sille, että joku oikeasti vilpittömästi haluaa auttaa. Ei sen takia, että se haluaa meistä jotain, vaan sen takia, että se saa siitä iloa, että se saa auttaa sua sun tilanteessa. Siis mä oikeasti niin haluaisin auttaa jokaista teistä kunnolla ja perusteellisesti näissä asioissa. Ja toivottavasti pääsen auttamaan mahdollisimman monia. Koska se on niin... Joo, sano vaan. Tämä luento tähän asti on ainakin auttanut mua se, että yrittää asennoitua eri tavalla tähän tilanteeseen. Niin, just se on niin paljon siitä kiinni, että miten näkee sen tilanteen, että jos vaikka niin kuin koko ajan keskittyy siihen ajatukseen, että vitsi 45-vuotias on vanha, että ei tässä ole enää mitään tehtävissä, mä oon niin vanha ja apua, kaikki vaan kohta kuolee ja mun vanhemmat ja nuoruus oli ja meni ja mun lapsikin kohta muuttaa pois ja sitten yhtäkkiä ne, tiedätkö, sä tiedätte tämän tunteen, kun alkaa se ajatus, niin kuin, että menikö tämä elämä jo ja mitä mä oon nyt saavuttanut ja mun unelmat ei olekaan toteutunut ja kroppa reistailee, ikänäkö iskee, ei hitsi. Mä en tiedä, resonoiko tämä kenenkään tämä mun juttu, mutta varmaan niin kuin moni muukin on miettinyt näitä samoja. Niin just toi, että pystyisi asennoitumaan eri tavalla, että hei, hetkinen, että tämä on aivan uuden alku. Tämä on vasta jonkun aivan uuden vaiheen alku, missä me ollaan nyt, missä sä oot nyt. Onneksi me ollaan jouduttu kärsimään jotain juttuja, että me ollaan tajuttu, että me ei enää haluta niitä, vaan nyt me mennään kohti jotain aivan uutta. Ja kun sä avaat, niin kuin täällä ihana kommentti chatissa sanoo, että kun avaa itsensä, niin löytää uutta. Kun uskaltaa myös päästää irti siitä vanhasta. Mikä on sulla se, mistä olisi hyvä päästää irti, että sä pääset eteenpäin? Sitä voi miettiä. Ja minkä asian haluat laittaa kuntoon sun omassa elämässä ja onko sulla enää varaa olla käyttämättä siihen aikaa ja ehkä vähän rahaa, että sä saat sen kuntoon? Aina on aikaa sille, mikä on kaikista tärkeintä. Jos ajattelee, että sulla olisi aivan sairaan kiireinen viikko, ihan niin kuin kaikki kaatuu päälle ja sulla on ei minuuttiakaan ylimääräistä aikaa. Ja sitten sulle soitettaisiin Veikkaukselta, että hei, tiedätkö mitä, että sulla on nyt käynyt sellainen juttu, että sä oot voittanut nyt lotossa sellaisen summan, että tätä ei voida tehdä tilisiirtona. Että sun täytyy tulla paikan päälle mahdollisimman pian Veikkauksen toimistolle allekirjoittamaan ja lunastamaan tämä jackpotti, lottovoiton pääpotti. Olisiko sulla aikaa siihen? Sanoisitko sä, että ei vitsi, nyt on niin kiire viikko, että ei pysty, että annetaan eteenpäin. Vai, Kyllä niin kuin, varmaan olisi aikaa. löytäisikö sä sen ajan jostain? Eli meillä on aina aikaa niille asioille, mitkä on kaikista tärkeimpiä. Ja mä oon aivan varma, että sulla on kaikki kyvyt, meillä kaikilla, teillä kaikilla, kaikki kyvyt, mitä tarvitaan
siihen, että sä pystyt mennä nyt eteenpäin siitä tilanteesta, mikä sua nyt kuormittaa. Että sä olis tässä, jos et sä pystyis. Ja semmoinen, että jos sua kiinnostaa joku uusi juttu, niin yksi työkalu tähän vielä, että sä voit hankkia tietoa uudelta alalta niiltä ihmisiltä, jotka on jo siellä, mitä sä haluaisit. Jos sä haluat yrittäjäksi, haastattele yrittäjiä. Jos sä haluaisit jollekin tietylle alalle, niin mieti kuka on siellä, kenen tuttu on siellä ja kysele lisää. Tämä on tosi hyvä harjoitus siihen, että sä saat niin kuin selkeyttä siihen, että haluatko sitä vai et. Ja täytyy muistaa tämä vanha totuus, että ei ole kohtuuttomia tavoitteita, on vain kohtuuttomia deadlineja. Että tuossa aina kun meidän 7 askelta unelmatyöhön kurssi alkaa, niin ei ole kuin viikko 2 mennyt, niin sieltä alkaa tulla kommentteja, että mä en ole vieläkään löytänyt sitä. Mä en vieläkään tiedä, mitä mä haluan. Ja sitten aina saa rauhoitella, että hei, hold your horses, että me tehdään tätä step by step. Tämä voi käynnistää jonkun ison prosessin, jonka lopputuleman sä näet vasta myöhemmin. Jotkut löytää jo sen kurssin aikana jonkun ratkaisun, mutta useimmilla se on niin, että se käynnistää itsensä sisällä jotain niin tärkeää ja arvokasta, mille ei ole mitään hintaa tai summaa, vaan se on joku semmoinen niin suuri tuki sille omalle muutokselle, mikä kannattelee monissa eri tilanteissa. Nyt oi, että mä haluaisin jutella teidän kaikkien kanssa, että mitä tämä on kaikkea herättänyt. Mä oon varannut tähän periaatteessa aikaa vartin yli asti, mutta katsotaan vähän, niin laittakaa hei chattiin, että mitä ajatuksia tällä hetkellä pyörii mielessä. Kun sä kuuntelit mua, ajattelit, ehkä teit muistiinpanoja. Mikä ajatus jäi päällimmäisimpänä mieleen? Siellä on tullut kommentti, että erinomaisia ajatuksia herättävä näkymätön suojakupla on nyt tarpeen. Asennemuutosta on tiiviisti harjoitellut. Just tämä, mitä mä voin oppia tästä. Tiedätkö, jos joku tulee sun luo töissä ja se tulee räksyttää jostain tosi tylyllä äänensävyllä, niin sä voit vaan miettiä, katsoa sitä lempeästi ja miettiä, että mitä mä voin oppia tästä. Eli jokaiseen tilanteeseen pystyy tuomaan sellaisen mielikuvan, tai ei aina pysty, mutta voi yrittää tuoda sellaisen mielikuvan siitä, että okei, mitähän tämä tilanne mulle opettaa, mitä tämä yrittää mulle viestiä. Ihania kommentteja teiltä. Toivoa on, uskoa parempaan, todella ihanaa kuultavaa, rakkaudellista puhetta itselle. No juurikin sitä. Kaikki lähtee siitä, että miten me kohdataan itsemme. Ja sitten kun me kohdataan itsemme oikeasti lempeästi, niin me ollaan valmiita vallottamaan maailma ja tekemään sitä omaa juttua. Ja täällä on myös uskallus ja ponnistelu palkitaan aina. Pitää aktivoitua muutokseen. Mitä itseään arvostava ihminen tekisi juuri nyt? Baby steps. Todellakin me voidaan ottaa niitä baby stepsejä. Me ei voida hypätä ihan kohtuuttoman isoon muutokseen heti, vaan kärsivällisyyttä meille kaikille, niin kuin ne, jotka oli tuossa alussa kuuli, miten mä yritin ratkaista tätä ongelmaa, kun mun kuva oli ihan sumea, niin äkkiä vaan tosta, vaan oikeasti tehdään asiat hyvin ja tehdään asiat varmalle pohjalle ja ilolla ja keveydellä. Ihan kohta saatte kuulla taas jonkun muun kuin mun kommentteja siitä, että mitä tällainen muutos, millainen mahdollisuus se on ollut tai mitä on tullut ton kurssin ansiosta. Mitä tekisit, jos et pelkäisi mitään? Tämä kolahti vahvasti tänä iltana. Laittakaa päiväkirjaan te. Mitä tekisin, jos en pelkäisi? Visiointi on unohtunut. Niinpä. 5. askel muuten meidän kurssissa on visio. Mutta mä voin kertoa siitä vaikka ihan kohta lisää. Nyt mietitään vähän askeleita eteenpäin. Niin muistetaan se, että se mihin me keskitytään, se lisääntyy meidän elämässä. Huolehdi sä siitä, ettei sun ajatukset ja mielikuvat pyöri sen ympärillä, mitä sä et halua. Keskity siihen, mitä sä haluat. Itselleni yhtä lailla. Erittäin hyvä muistutus joka ikiseen päivään. Missä mun ajatukset pyörii? Saat kiinni niistä omista ajatuksista, koska ne luo sun tunteita ja taas ne luo sun toimintaa. Ja onko se toiminta just eteenpäin vievää vai onko se siinä jumissa pitävää?
Mä en ole varma, tuleeko mun kurssia myöhemmin, mutta mä oon ajatellut, että se voisi tulla kerran vuodessa ehkä. Mutta kun tämä unelmatyön luominen on tämmöistä vähän, että mulla voi tulla joku muukin idea vuoden päästä. Mutta mieti, mikä on sun seuraava askel. Mikä on se sun konkreettinen askel, että sä oikeasti pääset eteenpäin varmemmin, tehokkaammin, kevyemmällä energialla, ilon kautta tekemään sitä muutosta. Ja yksi vaihtoehto siihen totta kai on, että jos sä haluat jatkaa mun kanssa, niin meillä alkaa 4.3. eli maaliskuun alussa 3 kuukauden valmennus, 7 askelta unelmatyöhön. Tämä on mun oma baby, josta mä haaveilin vuosia ennen kuin mä oikeasti aloitin sen, että miten mä voisin auttaa ihmisiä enemmän silleen, että mä oon läsnä paljon, mutta niin, että ihmiset voi tehdä sitä myös omalla tavallaan, sitä prosessia. Eli jos sä tuut mukaan, niin sä saat valmentajan tuen, eli mun tuen 3 kuukauden ajan. Joka toinen viikko aina aukeaa uusi askel. Ja sä saat aina niiden askeleiden mukana aina multa videoa, tehtäviä, materiaalia, sit äänitteitä. Sitten sä teet sen askeleen tehtävät siinä 2 viikon aikana. Siihen menee joku henkilöstä riippuen 1–5 tuntia, ihan kuinka paljon niihin haluaa käyttää. Ja sä saat sitten joka toinen viikko aina multa live-valmennuksen niille ryhmäläisille, ketkä siihen liveen osallistuu. Jos on tosi vähän porukkaa, niin silloin pystyy tosi henkilökohtaisestikin auttamaan. Ja sitten joka päivä on keskusteluryhmä, missä mä oon mukana keskustelemassa ja vastailemassa ja ratkomassa yhdessä niitä teidän juttuja. Ja ne askeleethan on ne, että lähdetään siitä rohkeudesta, siitä muutoksesta, että miten mä nyt uskallan lähteä eteenpäin. Me vaalitaan sitä rohkeutta ja käsitellään niitä pelkoja. Ja sitten me vahvistetaan se oma hyvinvointi, kokonaisvaltainen hyvinvointi niin vankaksi siinä askeleessa, että me voidaan mennä kohti miettimään sitä, mikä meitä kiinnostaa oikeasti, mitkä meidän arvot. Sitten 4. askeleessa meidän vahvuudet, osaaminen. Sitten aletaan näiden pohjalta luomaan sitä visioa. Et visio ei voi tälleen tyhjästä nyhjästä luoda, vaan me oikeasti, niin kun me ollaan rohkeita, me voidaan hyvin, me tiedetään mikä innostaa, me tiedetään missä me ollaan hyviä, niiden pohjalta se visio. Ja sitten me tehdään tarkempi suunnitelma ja sitten se action, sitten me toimitaan ja mennään eteenpäin. Ja mä oon ajatellut silleen, että kun tuossa kurssissa on nyt käynnissä ilmoittautuminen ja se heti suljetaan, kun osallistujat on täynnä, mutta mä haluan antaa teille kaikista halvimman hinnan, koska te otitte sen ajan ja osallistuitte tähän webinaariin. Kohta muuten arvotaan se voittaja mun ilmaiselle valmennukselle, mutta ei ihan vielä. Niin mä haluan antaa teille nyt tämän kurssin. Tämä on 499 €, mutta teille vaan puolet siitä nyt, kun te olette ottanut tämän ajan. Eli tämä olisi sunnuntaihin asti voimassa tämä webinaarihinta. Eli sä saat niinku alle 3 € per päivä tämän kaiken mun tuen ja nämä sisällöt ja ihan valtavan kattavasti nämä 7 askelta kaikki ne työkaluineen ja harjoituksineen ja sen ryhmän keskustelut ja tuen. Ja siinä on niin paljon kaikkea. Kohta Minttu ja Sami voi kertoa oman kokemuksensa vielä. Mutta teille, jotka olette niin kuin minä, että mä oon silleen, että no niin, mistä, niin tuossa on QR-koodi, jos haluat heti napata sen. Mä lähetän kyllä sähköpostiin teille vielä linkit totta kai näihin, kuten myös tämän tallenteen. Mutta siinä on toi... Miikka, saako keskeyttää? Joo, saa keskeyttää. Tämä on ihan huikea tarjous ja ihana kurssi, kiitos. Jos tätä haluaa puffata esimerkiksi muille henkilöille, niin koska nämä slaidit saa ja voiko nämä sitten lähettää vai sit heille se hinta on tosiaan toi 499? No, mä lähetän ne tänään, tämän tallenteen ja nämä slaidit, ja jos nyt sä lähetät sun tutulle ja sanot, että hei, mä olin tällaisessa webinaarissa, niin kyllä sä saat sen webinaarikoodin, alekoodin antaa sun tutuille. Ja ehkä ne sitten katsoo tämän webinaarin, ja jos ei katso, niin joka tapauksessa tervetuloa kurssille. Et nyt on tämmöinen, jotenkin haluaisin, että mahdollisimman moni pääsisi osallistumaan tähän, mutta sitten mä en voi tätä ihan ilmaiseksi antaa kaikille tietenkään, koska tämä on mun työtä. Niin, Totta kai. Mä haluan, että te jaatte tätä infoa eteenpäin kaikille niille, jotka on tuskastuneena omassa tilanteessaan tai hieman epämukavana. Niin tämä on nyt se
halvin tapa saada se oma prosessi käyntiin. Ja hirveän monet haluaa sit henkilökohtaista valmennusta. Mä oon kysynyt vuosikausia mun seuraajilta, mitä te haluatte oikeasti, niin melkein kaikki haluaa sitä henkilökohtaista valmennusta, niin mulla on myös toinen vaihtoehto tähän se, että jos haluaa tämän koko kurssin, kaikki mitä mä äsken mainitsin, ja siihen lisäksi vielä 2 tapaamista mun kanssa, jossa käydään vaan sun tilannetta nimenomaan sen pohjalta, mitä sä oot ehkä tätä kurssia käynyt, niin me saadaan tehostettua sitä aika paljon niillä henkilökohtaisilla tapaamisilla. Katsotaan, kuinka monta osallistujaa ryhmään otetaan. Oli tuolla chatissa, nyt viimeisimmissä ryhmissä on ollut 30. Katsotaan nyt, miten mä varmaan otan sen ihan maks 50 tällä kertaa mukaan. Ja aina siellä on osa, jotka haluaa tehdä tätä itsenäisesti, eikä osallistu niin paljon tai ollenkaan keskusteluihin, ja sekin on täysin ok. Että jos haluaa tehdä ilman, että tulee hirveän näkyväksi siinä, että mä teen tätä, niin voi tehdä niinkin. Ja sitten jos haluaa paljon keskustella ja paljon muiden kanssa hengata, niin sekin on todella, todella ok. Eli jokainen tekee sen omalla tyylillään. Hei, onko tuo niin kuin joka viikko tiettyyn kellon aikaan, tiettynä päivänä? Hei, nyt tulee sitten, mä näytän kohta noi live-valmennusten ajankohdat on tässä. Mä oon laittanut ne alustavasti näin, koska aina toivotaan iltaisin, koska tosi moni pääsee osallistumaan iltaisin, mutta sitten toivotaan myös niitä päiväaikoja, niin siellä on nyt 1 päiväaika laitettu myöskin. Mutta tässä on nämä ajat, ja sen lisäksi tulee vielä tosiaan yrittäjyydestä ja luovuudesta omat livensä. Mä varmaan kutsun sinne jonkun vierailevan tähden mun kanssa vetämään sitten niitä livejä. Ja tosiaan, jos et sä pääse liveen mukaan, niin niistä tulee aina tallenne. Jos haluat ottaa tuosta kuvan, nämä löytyy myös mun nettisivuilta, sieltä 7 askelta unelmatyöhön, sieltä itse tämän valmennuksen sivulta. Niin tallenne tulee aina heti liven jälkeen teille sit sähköpostiin. Mutta totta kai livessä on se kiva, että jos on livenä siellä mukana, niin voi heti kysyä, ja mä sparrailen kaikkia osallistujien tilanteita eteenpäin, ja niistä aina muutkin hyötyy. Ja sitten jos sulla on semmoinen, että mä en halua yhtään mitään tietokonehommia, tai en halua missään nimessä niin kuin mitään tällaisia verkkojuttuja, ja on valmis satsaamaan enemmän, niin voi myös hankkia pelkästään sen oman henkilökohtaisen valmennusprosessin. Mä teen nyt myös näitä. Yleensä mä teen vain yritysten kautta outplacementtia, niin kuin irtisanomistilanteita. Mutta mä päätin, että mä haluan nyt oikeasti enemmän tänä keväänä panostaa ja auttaa niitä, jotka haluaa sit vaan sitä omaa yksilövalmennusta. Niin 5 kertaa 1,5 tuntia mun kanssa, ja mä oon koko ajan siinä välilläkin käytössä sen oman prosessin ajan. Ja siihen tulee ennakko- ja välitehtävät, ja se on ihan oikeasti henkilökohtainen muutosprosessi. Niin siinä on sitten kalliimpi hinta totta kai, mutta että tavallaan tästä niin kuin näkee sen, että toi on oikeasti tosi semmoinen hinta-laatusuhde, tuossa toi 249 ja saat sen 3 kuukauden prosessin, niin se on oikeasti tosi iso paketti, minkä mä oon siihen laittanut, ja miten paljon mä annan siihen itse mun kaiken, mitä mä pystyn antaa sille ryhmälle. Mutta tosiaan saat sanoa. Joo, mä voisin tässä vaiheessa kertoa. Ole Minttu. Hyvä, Minttu. Joo, Minttu täällä, kun sä sanoit tuosta, että sä annat paljon siihen, niin mä voin elävästi todistaa, että tämä pitää paikkaansa. Mä olin siis viime keväänä Riikan tässä valmennuksessa, ja lähdin sellaisesta tilanteesta, missä niin kun, mä olin itse asiassa vuosikausia miettinyt sitä, että niin kun olisi jotenkin kiva vähän funtsata sitä, että mitä tässä oikeasti haluaa tässä maailmassa tehdä, tai niin kun, mihin suuntautua, tai mihin jotenkin hyödyntää sitä osaamistaan, mutta oli tosi vaikea hahmottaa, että mitä se on. Siis on olemassa valtava määrä kirjallisuutta, podcasteja, erilaisia kursseja tai jotain muuta, missä sitä voisi tehdä, mutta sitten ei vaan niin koskaan tullut sitä hetkeä, että aina ajattelin, että no mä ehkä ensi viikonloppuna mietin, mutta sitten ne viikonloput vaan meni. Ja kun mä kuulin tästä kurssista ja näin Riikan esityksen tästä aiheesta, niin sitten mä ajattelin, että nyt mä niin kuin joudun tekemään sen homman oikeasti. Ja kun tämä kurssi alkoi, niin mä tajusin, että mä pääsen tekemään sen. Eli kaikki tämä materiaali, mitä Riikka on tässä esittänyt, niin oikeasti ihan mä hämmästyin siitä runsaudesta ensinnäkin, että kuinka paljon sitä oli. Ei niin, että sitä olisi ollut liikaa, koska
Riikka, aina jotenkin sä painotit paljon sitä, että valitse se, mikä sua itseäsi tässä niin kuin eniten hyödyttää. Et me ollaan toki erilaisia, meidän tilanteet on erilaisia, mutta että on kuunneltavaa materiaalia, oli niitä tehtäviä, joita pääsi tekemään. Ja mä itse koin, että tämä rytmi oli kauhean hyvä. Se, että on 3 kuukautta, niin siinä on oikeasti tällainenkin hätähousu, niin joutui rauhoittua siihen asiaan ja pääsi rauhoittumaan siihen, että oikeasti, että nyt mä niin kuin funtsin näitä, koska eihän asiat tapahdukaan nopeasti. Ja varsinkin kun puhutaan aika isoista jutuista, just mä tykkäsin hirveästi siitä, miten tästä lähdettiin nimenomaan niistä tunteista ja uskomuksista ja niin kuin haastamaan sitä omaa ajattelua, koska kaikki, jotka näitä asioita on pyöritellyt, niin on varmaan niin kuin lähtenyt se enemmän tai myöhemmin, mä en tiedä mistä se johtuu, mutta se menee aika negatiiviseksi se puhe helposti niin kuin omassa päässä siitä, just tulee nämä uhat, että en mä kuitenkaan tai en mä niin kuin löydä tai jotain sellaista. Mä en tiedä mistä se johtuu, mutta ehkä siinä tulee joku uskon puute, kun niitä yksin miettii. Mutta tällä kurssilla niin nimenomaan mulle sopii ainakin itse tosi hyvin se, että oli nämä livet ja sitten toisaalta oli myöskin tämä tuki, vertaistuki muilta samassa tilanteessa olevilta. Ja musta oli tosi hauskaa, että ihmisillä oli niin erilaisia tilanteita, että jotenkin niin kuin se, miten siitä sai kuitenkin, vaikka toinen on aivan toisen tyyppisessä tilanteessa. Ja se hauskasti ja kivasti mun mielestä Riikka ohjasit myöskin niin kuin ideoimaan toisille ikään kuin vastauksia tai niin kuin ratkaisuja tai ehdotuksia. Mä koin, että se oli tosi kiva juttu. Sittenhän meillä kävi sillä tavalla helsinkiläisillä, että ratkaisujen kanssa, kyllä. Mitä? Päästiin aika innovatiivisiin ehdotuksiinkin välillä. No päästiin, joo. Sami tuli linjoille ja mun pitää vielä Samia kiittää tässä yhteydessä. Mä oon toivottavasti kiittänyt aikaisemminkin, mutta Sami oli se, kun me ollaan helsinkiläisiä molemmat, niin Sami ehdotti sitten kerran, että hei, että mitäs, että kun on tää Riikan live, niin mitäs jos, että haluaako ihmiset tulla sun luokse ja meitä kokoontui porukka sinne ja siitä alkoi niin kuin tosi kiva sellainen traditio. Me muutaman kerran ainakin oltiin niin kuin niissä liveissä sillä tavalla, että me kokoonnuttiin. Posket kipeinä oli monta päivää sen jälkeen. Joo, että se oli vielä niinku semmoinen ekstra bonus tähän juttuun, että niinku sit oikeasti pystyttiin jatkaa. Sehän on tietysti se keskustelu erilaista vielä, kun se on livenä. Kyllä. Tuolla tuli hei tässä välissä. Niin, siis tosi tärkeä yhteisö ja se, että kiitos Samille, että sä starttasit sen. Ja sittenhän me pidettiin päätöslive mun uuden kodin yläkerrasta, kun mä olin just muuttanut ja oli niin ihana ilta, että kaikki tulitte tänne ja osa oli sitten livenä tuolla Zoomin kautta ja meillä oli ihan uskomaton se tiivis tunnelma. Ja tosiaan joku kysyi välissä, että onko tulossa valmennusretriittejä kasvokkain. Tänä keväänä ei ole tulossa varsinaisia erillisiä valmennusretriittejä ollenkaan, että mä keskityn nyt tähän ryhmään, mutta aivan taatusti me järjestetään uudenkin ryhmän kanssa näitä live-kasvokkain tapaamisia rennosti ja sillä tavalla, että päästään kokoontumaan ja mulla on jo yksi idea meidän päätösliveen, joka on kesäkuussa, mutta mä en uskalla vielä sanoa sitä, mutta näistä tulee siis jotain sellaista, mitä ei voi tässä kohtaa edes vielä tietää, että mitä siitä syntyy. Haluatko sä Minttu vielä jatkaa vai päästetäänkö Sami ääneen? Sano vaan, jos sulla on vielä jotain mielessä. Mä mietin siis, no paljonkin voisi, kyllä tässä varmaan oli suurimmaksi osaksi, siis voin vilpittömästi suositella. Ja jotenkin niin kuin, mä sanon vielä yhden asian, se on se, että mulla ainakin niin kuin, tuli niin kuin holistisempi niin kuin tavallaan näkökulma työn hakemiseen. Että se itse asiassa koostuu ihan, että siinä ei ole vain se, että mitä seuraavaksi mä tekisin, vaan siinä on paljon tosi monia muita juttuja. Ja se, että sun osaaminen tavallaan ei koostu vain sun työkokemuksesta. Siinä on ihan tosi paljon asioita. Esimerkiksi mä muistan, että oli sellainen tehtävä, missä laitoit meidät miettimään, että mitä olet oppinut vastoinkäymisistä elämässäsi. Ja se oli aika mielenkiintoista kirjata niitä ylös. Mutta nyt mä päästän Samin kertomaan omista kokemuksista. Ole hyvä, Sami. Joo, eli kiitokset Riikka. Oli oikein mukava kuunnella taas näitä asioita. Huomasin nyt, kun olen saanut perspektiiviä viime kevään kurssin jälkeen taas, että miten on itse käynyt polullaan just näitä samoja asioita, mitä sä tässä olet korostanut. Ja itsekin olin 20 vuotta opiskelujen jälkeen on ollut samassa urassa ja pikkuhiljaa huomasin, että alkoi vähän semmoinen into hiipua siihen työhön ja sitten kun olin oikeastaan koko elämäni muuten muuttanut 1 vuoden aikana, niin huomasin, että työelämä ei ollutkaan muuttunut ja yhtäkkiä huomasin sen arvoristiriidan, että ei enää tehnytkään niitä asioita, mitkä antaa itselle merkityksellisyyttä ja koki sen todella voimakkaan tarpeen muutokselle myöskin työelämässä ja nimenomaan se niin kuin
syvemmän yhteyden ihmisiin, mitä kaipas, mitä ei saanut siinä päivätyössä. Ja sitten kun tämä kurssi tuli, niin tuntui, että onko nyt oikea aika sille, kun on niin ison muutoksen käynyt, että pystyykö mä enää tätä lähteä käymään läpi. Ja samoin myöskin mietin, että onko nyt oikea aika, kun oli kevään varannut kaikkea muita kursseja, kalenterit täyteen. Ja sitten vaan tajus, että jos mulle ei ole näin tärkeäseen asian aikaan, niin mihin mulla sitten on, että on niin oleellinen asia ja ymmärsin, että tämä on prosessi, ei mun tarvitse tehdä tätä muutosta nyt kerralla. Se selkiytyi tosi hyvin myöskin tuossa kurssin aikana ja voi niitä pieniä askeleita lähteä koko ajan tekemään ja se, että sulla on suunta, joka on semmoinen, mikä tuntuu oikealta ja sä pääset pikkuhiljaa sitä kohdin, niin se on todella iso arvo elämässä, mikä tuo semmoista tiettyä rauhaa siihen, että nyt vaikka mä en saman tien irtisanoudukaan töistä, niin mä oon menossa eteenpäin elämässäni just siihen suuntaan, mikä tukee niitä mun vahvuuksia, perustuu niihin mun intohimoihin. Ja kyllä se niin kuin isot asiat, mitä mä tuolta kurssilta sain, oli just se usko siihen, että unelmatyö on myöskin mua varten. Että aikaisemmin mä olin helposti elämässä tyytynyt semmoisiin ihan ok ratkaisuihin, mistä ei ollut hirveä kiire pois. Ja nyt mulla on taas hirveä nälkä päästä semmoisiin ratkaisuihin, mitkä aidosti tuo mulle sitä iloa ja energiaa ja intohimoa sitten elämään. Ja tämä kurssi vei nimenomaan siihen suuntaan ja tosi selkeästi sain kiteytettyä niitä elementtejä, mistä mä haluan koota sen oman unelmatyön. Ja voin todellakin suositella, että tämä prosessi kannattaa käydä läpi. Sä oot sen arvoinen. Tämä on tarpeeksi tärkeä, että sille kannattaa ottaa se aika. Ja tämä on riittävän joustava prosessina, että sä saat kyllä sovitettua sen kiireisenkin kalenteriin ja löydettyä just ne keinot, mitkä sua tukee siinä tilanteessa. Ja välillä voi olla liveissä, välillä voi tehdä sitten tallenteista tai vähän myöhemmin asioita sitten, kun niitä ehtii. Ja sä teet tämän sua itseesi varten ja sulla on ihan huikean hyvä tuki. Riikan ihan mieletön ammattitaito ja innostavuus, mikä tarttui kyllä ihan koko kurssille, kaikille kurssilaisille tuossa matkan varrella, plus sitten toi ryhmän tuki, mikä siinä on, ja kaikki materiaalit, mitkä on käytettävissä sitten jälkeenpäinkin. Niin aivan huikea kokemus, ja voin vaan suositella, että tulee olemaan tosi hyvä matka kaikille, jotka sille lähtee mukaan. Kiitos Sami niin paljon. Ja siis tosiaan kaiken materiaalin, mitä me käydään kursseilla, niin tehän saatte sitten sen kurssin jälkeen, kun pääsyoikeus meidän valmennusalustalle päättyy kesäkuun viimeisenä päivänä, niin mä lähetän PDF-nä teille kaikki videot, kaikki live-tallenteet, kaikki harjoitukset, kaikki sen koko kurssin sisällön niin kuin loppuelämäksi käytettäväksi. Niin se on myös semmoinen, mitä voisit myöhemminkin palata. Kysymys tuli, että minkä ikäisiä kurssin osallistujat on keskimäärin olleet. On ollut muutamia parikolmekymppisiä, on ollut ehkä eniten siinä 4 ja 50. Jos mä mietin kaikki mun kurssilaiset, niin varmaan keski-ikä kurssilaisilla on ollut joku 4 ja 50 välissä. On ollut muutama 60-kin ja muutama 20-kin, mutta kaikki on tervetulleita. Ja se, kelle tämä sopii tämä kurssi, kaikille, jotka haluaa sitä muutosta omaan työelämään tai ihan vaikka vaan hyvinvointiin, ja jotka miettii nyt jotain uutta, että jotain tarvitsisi tehdä. Jos on vaikka niin kuin tällaisia kysymyksiä mielessä, että nykytilanne turhauttaa tai näin. Ja sitten sinne voi heittää niitä omia kysymyksiä, ja mä vastaan niihin videolla tai audiolla tai kirjoittaen, ja sitten kaikki muutkin näkee ne vastaukset. Mutta jos sulla on sitten joku ihan oma kysymys, niin sä voit kysyä sen myös privana multa sen kurssin aikana. Ja tosiaan tuosta ryhmän tuesta me puhuttiinkin, että esimerkiksi kun me tehdään kiinnostuskarttoja, niin sit jos haluaa, voi laittaa oman kiinnostuskartan sinne kaikkien esille, ja kaikki voi kommentoida, että mitä niillä herää, että mitä näillä kiinnostuksilla oleva ihminen voisi tehdä työkseen tulevaisuudessa, että se olisi oikeasti innostavaa. Niin sieltä on tullut niin villejä ideoita, naurujoogaa kirkossa ja oi herra, kaikkea sellaista, että mitä ei itse tule ajatelleeksikaan. Ja sieltä monesti löytyy semmoisia siemeniä, että vaikkei se olisi just se naurujooga kirkossa, se voi olla silti jotain sellaista uutta, erilaista, mihin sä et olisi ikinä itse päässyt itse pohtimalla. Ja missään ryhmän ulkopuolella ei näy, että sä oot mukana tällaisessa.
Ja jos sulle on ihan ylitse pääsemätöntä tulla sinne niin kuin esille yhtenä ryhmäläisenä, niin sä voit olla siellä hyvin niin kuin taustallakin ihan hyvin. Ja tosiaan te saatte sitten vaikka ladattua niitä omalle koneelle koko ajan, tai sitten kootusti mä lähetän tosiaan kaiken materiaalin sitten kesäkuun lopussa teille. On hyvä varata semmoinen 3-4 tuntia per viikko tai per 2 viikkoa, riippuu vähän kuinka paljon sä haluat tähän panostaa. Mutta nämä ei ole semmoisia tehtäviä, että näihin menisi 10 tunteja joka viikko. Et kyllä sä aina se yhden moduulin tehtävät pystyt tehdä oman arjen ohella. Ja joku kysyi multa, että jos on tosi väsynyt, niin kannattaako tulla, niin et pelkäs, että se vie energiaa hirveästi, mutta sitten tältä samalta henkilöltä tuli palaute, että itse asiassa tämä niin voimaannutti ja energisoi ja toi just sitä hyvinvointia ja kykyä huolehtia omasta hyvinvoinnista, että onneksi osallistuin. Ja tosiaan sit palautteita ja kaikkia voi lukea myös sieltä mun nettisivuilta lisää, mutta tässä on niinku sellaisia, millä sanoilla sitä on kuvattu. Ja kyllä kaikkein tärkein on tosiaan toi Riikan innostus ja tuki ja intohimo tähän tekemiseen. Et ihan samalla täydellä sydämellä on ollut ihan koko läpikurssin mukana henkilökohtaisesti, eikä mikään assari tee näitä kommentointeja. Joo, assari. Se on todella innoittavaa ollut sitten koko porukallekin, että miten se intohimo siihen tekemiseen näkyy ja tarttuu. Just näin, voin kompata siis sekä niin kuin tukena, mutta myöskin sitten semmoisena niin kuin ilmielävänä esimerkkinä, että minkälainen on ihminen, joka tykkää työstään. Se on oikeasti aika hämmentävää itsellenikin, että miten mä voin näin vaihtelun haluisena ihmisenä olla niin innoissani joka työpäivästä edelleen, paitsi kirjanpitopäivistä, 15 vuoden jälkeen, kun mä pääsen valmentamaan ja pääsen näiden aiheiden äärelle, kuten tänään, niin vaikka olisi ollut millainen syksy ja talvi takana, niin mä olin niin innoissani, kun mä tiesin, että tämä ilta tulee, että mä pääsen teidän kanssa linjoille. Siis se on uskomaton se fiilis. Ja tosiaan se, että tämä ei ole mikään perusverkkokurssi, missä sä vaan käyt itsenäisesti puutuneesti läpi niitä juttuja, vaan tässä mä oon oikeasti mukana ja sen takia tämä hinta ei ole 29 €, vaan 249 nyt tänään, mutta se on tosiaan vaan sunnuntaihin asti toi puoleen hintaa. Ihan kohta muuten tehdään se arvonta. Ihan kohta. Mutta tässä on vähän noita palautteita, mä lähetän vielä teille sitten tämän matskun, niin pääsette rauhassa katsomaan. Mutta tosi moni on saanut juurikin sitä rohkeutta ja suuntaa ja konkreettisia ideoita ja osa on saanut sen unelmatyön. Et ei ole mikään semmoinen, että sä aivan varmasti olet siinä unelmatyössä 3 kuukauden jälkeen, vaan jokaisessa käynnistyy varmaan jotain hyvin arvokasta. Joo. Mutta palautetta on tullut siis niin paljon, että tässä menisi koko loppuilta niitä lukiessa, mutta tässä on vielä tiivistelmä, että mitä nyt? Miten sä voit nyt ottaa sen sun askeleen ja edetä oikeasti? Niin tämä alkaa 4. maaliskuuta ja sulla on sunnuntaihin asti aikaa, jos sä haluat tämän kaikista halvimmalla hinnalla. Mutta jos sä jäät miettimään, niin totta kai jos paikkoja vielä on, niin sä pääset mukaan vielä myöhemminkin, mutta se hinta on vaan vähän kalliimpi. Ja saa jakaa tätä webinaarita. Sitä mailia, minkä mä lähetän teille kohta tänä iltana vielä, niin saatte jakaa tutuille eteenpäin. Ja jos sulla on työpaikalla sellainen tilanne, että ei hitsi näitä asioita tarvitsisi tuoda sinne, niin saa olla yhteydessä myös sillä tavalla, että tuun mielelläni työpaikoille puhumaan ja inspiroimaan ja tuomaan työkaluja palautumiseen ja hyvään vuorovaikutukseen ja kaikkiin näihin mun intohimo-teemoihin, mistä mä tiedän, että on hyötyä siellä työpaikalla. Kiitos Janika tosi paljon. Nyt me tehdään se arvonta. Joku teistä saa olla onnetar. Eli mäpäs katson täältä. Meillä on nyt webinaarissa, tämä on ihan eri. Laitan nyt pois ton tuolta, niin mä näen rauhassa tuolta, että montako. Meillä on 331. Kuka teistä haluaa olla onnetar ja sanoa, minkä numeroinen osallistuja voittaa tämän ilmaisen arvonnan. Eli joku teistä on onnetar ja sanoo numeron 1 ja 331 numeron välillä. Ja sitten mä katson, kuka se on. Täällä on tällä hetkellä 107 osallistujaa linjoilla. Joo. Se on varmaan ne ilmoittautuneet. Joo, niin on.
Mutta mä teen silleen, että mä arvon sen täältä, koska mulla on tässä nimilista kaikista niin kuin edessä. Niin sitten katsotaan, että jos ei ole linjoilla, niin sitten joku muu saa sen. Mutta hei, Saanko mä Joo. sanoa numeron? Saat sanoa. 17. 17. Pieni hetki, katsotaan kuka se on. Mä oon laittanut nämä nimet nimittäin random-järjestykseen. Ulla Järvinen. Onko Ulla Järvinen linjoilla? On joo, kiitoksia. Okei, ei Ulla, onneksi olkoon. Sä voitit Ihanaa. 45-minuuttisen tehokkaan valmennuksen mun kanssa. Onneksi olkoon. Ollaan yhteydessä Ulla siitä ajasta. Joo. Niin me ollaan nyt arvottu, Ulla Järvinen voitti meidän Jutskan ja nyt mä laitan takas ton meidän esityksen. Ihanaa, te onnittelette. Se on aina kiva, kun voittaa jotain, niin se fiilis, että hei, näin isosta määrästä ihmisiä, se oli juuri minä. Nyt tämä meni jotenkin ihan hassusti tämä mun näkymä, mutta ei se mitään. Laitetaan se noin. Joo. Niin hei, kiitos niin paljon tästä ja mä laitan teille mailin nyt perään, missä on noin vaihtoehdot, miten sä voit edetä, jos sä haluat edetä oikeasti sun jutussa eteenpäin mun kanssa ja valmistelemaan meidän kurssin aloitusta sitten. Mut muista kannustaa itseäsi. Sä oot se sun tärkein elämän keskushenkilö ja teit sä mitä tahansa tai olit tekemättä tästä eteenpäin, niin muista pitää itsestä huolta ja mennä rohkeasti sitä suuntaa kohti, mikä susta tuntuu hyvältä. Muilla on omat juttunsa, muilla voi olla niin sanottuja hyviä neuvoja sun lähipiirillä ja kaikilla, mutta kuuntele itseesi. Sä tiedät kyllä lopulta aina, mikä sulle on kaikista parasta. Mä oon kiitollinen, että mä saan jakaa tämän hetken ja tämän illan teidän kanssa. Ja laittakaa LinkedInissä verkostoitumispyyntöjä, mä vastaan kaikkiin kyllä. Ja seuratkaa Instassa ja jaetaan siellä myös hyviä juttuja. Ja niin kuin mä ilmoittautumisen yhteydessä sanoin, niin mä lisään teidät tuohon uutiskirjan listalle. Kiitos niin paljon, että olit mukana. Mä luen tuolta chattia. Oi, Kiitos. ihanaa. Kiitos. Kiitos tosi paljon. Mukava tulee- luontevasti kerroit asioista ja oli kiva kuunnella. Moi moi! Kiitos. Moi moi. Jos herää kysymyksiä vielä mihin tahansa näistä liittyen, niin täällä mä olen, niin voi kysyä ja laittaa mailia tai soittaa. Tai laittaa chattiin. Mä oon tässä hetken vielä, jos heräsi jotain käytännön kysymyksiä kurssiin tai johonkin liittyen. Laitetaan tallenne muuten nyt poikki. Ja hei, kiitos sulle, joka katsoit tämän tallenteen. Pääsit tänne asti. Oli ihana olla sun matkassa näin tallenteen muodossa ja toivottavasti saat jaettua tätä myös sellaisille, jotka tätä tarvitsee. Kaikkea hyvää. Ollaan kuulolla ja toivottavasti nähdään jossain ihan oikeassa elämässä myöskin.